tämmöstä puhelintolpat ei täällä toimi ilman rahaa, tietenkään. Mulla nyt ei ole rahaa, joten se on tämmöstä. Se on aamu nyt, lauantai aamu. Täällä Raartit Banglanpuu alueella. Maman guesthousen lähellä. Joo, estiä. 15 patia kipalle. Eurolla saa 3 puolittain kanistereita. Joten tosi halpaa. On menossa internetmestaan käymään vähän netissä ja tsekkailee blogihommaa ja tälleen, että terve vaan teille kaikille ja ottakaa mallia. Mä näytän ihan 15-vuotiaalle taas ja naisia piisaa. Joo, ei vain iskaan. Kamera näyttää olevan aivan hyvä. Ehkä tarviisin jonkunnäköisen kaukomikin. Tietenkin tähän vehkeeseen kuuluu tämmönen kaukosäädin, josta mä voin tehdä ihan mitä tahansa, mitä sitä kamerastakin, että voin tuolta vaikka 50 metrin päästä laukosta kameran käyntiä ja tehdä mitä haluaa ja sitten sammuttaa se tuosta napista niin kuin mä nytkin teen, koska minun video on mennyt yli 2 minuuttia. Joten lopetetaan ja pitäkää hauskaa siellä kylmässä, kuumassa, mistä oottekaan. Mä hikoilen täällä kosteusprosentin ollessa noin 150%, eli kuin suunnilleen eteenpäin katuja. Ja 3. Tää vois vetää taikuksi. Elikkä hetkinen, pitää vähän kelata. New season.